minä tapan itseni. Teen itsemurhan. Jenna, miten koulussa menee? Hyvin. Moi! Ootteks sekin täällä? Onpa kiva! Ei, mutta oikeesti tosi kiva nähdä omia luokkakavereita täällä. No, pimeessä ennen kotilla. Ei oikeesti ole yhtään sama asia. Minulla on usein tapana maata sängyllään ja katsella niitä, kun hän ei saa unta. Ja paa kiinni se saatanan puhelin! Mä olin vitun kyllästynyt tohon viipitykseen. Kiitos, kun sulla on poikaystävä katsottuna. Tai tyttöystävä. Ehkä semmoisella terveellä tavalla jännittää. Tietysti se, että kun näkee, että hyvää tulosta tulee, kop, niin silloin ei tarvitse jännittää olekaan niin paljon.